Metsäluontohan on sopeutunut niihin metsiin, mitä Suomessa luontaisesti on. Siellä on samassa metsässä kaiken kokoista puuta, eri puulajeja, taimista tukkipuihin. Siinä on vaihtelua. Näissä olosuhteissa niin metsät on säilynyt hyvinkin pitkälti peitteisinä häiriöistä huolimatta, että tuli on tappanut puita ja synnyttänyt lahopuuta, mutta kuitenkin puusto on yleensä säilynyt peitteisenä ja sen jälkeen se on uudistunut luontaisesti sinne jääneen puuston alle. Eli tällä jatkuvan kasvatuksen hakkuutavoilla niin synnytetään hyvinkin luontaisia puustorakenteita ja säilytetään semmoinen peitteinen yleisnäkymä. Ja tämähän tarkoittaa sitä, että kun mukaillaan luontoa, niin synnytetään myös metsäluonnolle sopivia elinympäristöjä. Ja tätä kautta niin tämä on erittäin hyvä tapa lisätä talousmetsien monimuotoisuutta.